Niin. Muistaakseni tuossa kallion rinne tuolla kulmissa. Joo. Siellä kallion alla on semmoinen suoplotti. Siinä on melkein tuosta täältä parkkipaikan kulmasta. Onko se mitä on tehty siinä? Ei, tuossa pello. Lähdet tuosta pellolta kävelee tonne päin ja tosiaan oikealle näkyy alhaalla. Tuosta ehkä joku 100 metriä. Niin. Maks 200, niin siellä on aika mukavia, kun porukka menee jossain vaiheessa, niin siellä ollaan syvällä. Älä. Sami eilen ajoi sinne verran asti, niin tässä kattiin varmaan puoli tuntia pois sieltä. Katika yhdestä plotista sitten valahti toiseen plottiin taas. Sitten kato, mistä nyt vintsataan taas täällä. Just. Eikö se sit kukaan ole käynyt vielä? En mä ole itekään käymässä vielä siellä. Mä käyn. Kato miten hiljaa pyörii tuo flekti. Tuo ropeli, eikö se on just pysähtymässä ajoon. Mä katsoin, että se menee vaikeasti. Aika hitaasti menee. Se on paska homma, kun autot on liikkunut. Se menee vielä vaikeaksi. En minä ole työtämään kääntyä takaisin tossa. Se elää aina sen paikkana. Niin, no se on ensimmäisenä helpompi. Se. Ei me autot tässä mene hirveen huonoa kuntoa tossa loppuun. Ei, yllättävän vähän kärsii. Yllättävän hyvin ne kestää. Se on siinä.